Joo, tässä taas. Mites ne sanonnat meni? Mitä kylvät, sitä niität. Tai karman laki, niin kuin jossain tapauksessa. Tässä oli aika hauska uutinen tietyllä tavalla, että Tansanian presidentti on kadonnut julkisuudesta. Oppositiojohtajan mukaan, jos tämä nyt pitää paikkansa, niin että presidentti on nyt sairaalahoitoa saamassa naapurimaa Keniassa ja se olisi mukaan kriittisessä tilassa. Ei ole 11 päivää kuulemma tai nyt enempää esiintynyt sinänsä. Että ja tässä on taustalla, että niin, koronan on saanut ja tämä on nyt se ongelma. Koska koronalinja on ollut erikoinen uutisten mukaan. Eli tämä presidentti on John Magufuli, no mä olen varmaan nimenpäin honkia, mutta en välitä hänen tapauksessa, on väittänyt, että rukous puhdistaa maan viruksesta ja madagaskarilainen yrttitee riittäisi parantamaan viruksen aiheuttamasta taudista. Joo, no mikä siinä usko ja muu on jossain osa ihmiskuntaa ja onhan se joissakin tapauksissa auttanut ihmisiä tietyllä tavalla. Samoin teen vaikutukset on ihan ok, mutta tämä näkemys sinänsä, mä en oikeasti tiedä, usko koko tämä presidentti tähän, mitä se sanoi, vai valehteliko se suoraan kansalle? Rehellisesti sanottuna mä en oikeasti ole varma, kumpi olisi totta. Olihan Etelä-Afrikassakin joku terveysministeri, joka väitti, että valkosipuli parantaisi mukaan AIDSin. Voi muuten tarkistaa. Eli tämä on aika sinänsä aika hauskaa. Joo, ja hallinto maassa on kieltäytynyt hankkimasta rokotteita, ja presidentti on kieltäytynyt ulkomaisesta avusta. Ja koronatilastoja ei ole viime toukokuun jälkeen julkistettu, eli melkein vuoteen. Eli, maa on päättänyt, että ei välitetä koronatilastosta tai muista sinänsä. Ja jotkut sanovat, että meillä ei ole tietoja oikein kunnossa tilastoista, miten tämä on vaikuttanut Afrikan maihin tämä korona. Jotkut sanovat, että se olisi heikko valolle, niin Afrikan niin kuin, päivän tasaajan seudun valtava valomäärä ja kuumuus ja muu voi olla sellaisia, että se virus ei kestä sitä ja ehkä on vähempänä. Mutta todellisuudessa ei kunnon tilastointitapojakaan jossain määrin, me ei tiedetä tilastoja. Mutta minä silti pidän aikaa tietyllä tavalla hauskaa ja no, tässä vaiheessa, tai hauskana, jos haluaa vahingoilla tai karmanlakia, tässä vaiheessa presidentti, joka pitäisi johtaa maata, ei ota selvää perusasioista, tai ei pysty ottamaan selvää perusasioista. Mä en tiedä oikeasti, kumpi on totta. Uskoiko se näitä sanoa, ja mitä se sanoi, vai valehtiko se kansalle. Ei ottanut rokotteita, niin kuin haavoittuvaisen, ei edes itselleen. Ehkä se tässä tapauksessa oikeasti uskoo niitä sanoja, mitä se sanoo. Ja sitten puhuu tällaisia kansalle. Eli, ja kuulemaan ei ollut vielä edes käyttänyt maskia ja eikä julkisessa kokoontumisessa ollut mistään varotoimenpiteitä ja muita. Eli, mitä odotitte tässä vaiheessa? No, tämä on kai, kertoo kai joissakin tapauksissa johtajien tasosta, mitä valitettavasti Afrikasta löytyy. Surullista sinänsä. Tällaisista johtajista kärsii sitten koko maa. No, ainakin nyt se ehkä saa vähän muistutuksia, että ehkä tämä tauti onkin vähän vakavampi. Ja toivon mukaan jotain ainakin opittaisi. Tässä kaikki. Jatko.